No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Se on Ditsemäsku täällä taas. Mulla on tullut vähän näitä vähän melkein puolikierrellä tehtyjä videoita. Mä en oo kunnolla editoinut, mutta nyt mä alan taas panostaa mun videoihin ja editoida näitä mun videoita. Niin tässä on ollut koulu ennen kaikkea edellä. Ja silleen. Ois kyllä makeeta, jos tän kevään aikana saataisin 100 tilaajaa täyteen. Ja sitten mä voin julkaista 100 tilaajan spessuvideon. Tänne siis kuvataan eräiden tyyppien kanssa se sitten, mutta en siitä enempää. Eli tää on tästä tämmönen höpöttelyvideo ja jos olet tosiaan uusi mun kanavalla, niin tervetuloa. Tänne tulee hyvää sisältöä välillä. Oikeastaan siis aina, mutta kyllä tänne tulee vaihtelevasti sisältöä ja musaa. Oli paljon pitkiä videoita, mutta ne poistettiin. Tekennäksä vain jotakin siitä. Mä en enää muistaakseni, mä en tiedä, kun Gmail toiminut, se oli niin täynnä. Niin, ja jos on siis vanha ja tuttu, jotka ottanut jo ihan sitten mun alkupäästä, eli viime vuoden 21. kesäkuuta asti mun videoita, niin ihana kun oot edelleen messissä ja kasvatetaan kanavaa yhdessä. Lisää videoita tulee tämän vuoden aikana ja uutta musa on koko ajan tekeillä. Nyt mulla on joku nuolyvä meneillään, niin se nyt on noin koko ajan paranemaan päin, mutta joo. Nähdään sitten seuraavan videon parissa. Ditsemäsku kuittaa ja kiittää. Voisin oikeastaan sanoa, että täällä on DJ-matsku Junior tässä myöskin tässä toivottaa teille, että DJ-matsku Junior kiittää ja kuittaa ja kiittää. Sitten tää meidän mun ykkösmaskotti niin DJ-matsku. Anteeksi siis Eero kiittää ja kuittaa ja kiittää. Sitten mulla pitäisi olla vielä tää sen maskotti Pini ja siitä kyllä jo joku video, mutta se valitettavasti poistettiin. Minultakin on hei aika minä olen siis minä olen siis tokamaskotti Pini ja sanon hei. Okei, nyt mun siis iskuja tuolla, niin nyt pitää lopettaa, eli tilatkaa kanava nähdään seuraavan videon parissa. Mulla on tänään virallisesti, mulla oli 2 kertaa mä ilmoittauduin partioon, mutta nyt on mun virallinen eka kerta partiossa. Mukana me tehdään jotakin katapulttia, mutta siis siitäkin tulee välillä videota jotakin. Mutta tosiaan näitä siis seuraavan videon parissa. DJ-matsku kiittää ja kuittaa ja kiittää. Ja saanen sanoa, että tää ilmestyy tänään 19. helmikuuta 19.15, eli jotakin silleen. Eli nyt tilatkaa kanava, ja sanon nyt teille moro, niin tilatkaa kanava. Ja nähdään seuraavan videon parissa. DJ-matsku kiittää ja kuittaa. La